Hei hei! Tänään olisi luvassa story time. Toissapäivänä, kun minä kävin lähikaupassa. Kellohan oli jo yli 9 illalla. Aika myöhään. Tarkoitus oli ostaa tällaisen aikuisten juoman tuliaisiksi. No, minä menin kassalle. Ja nykyäänhän on hirvittävän tärkeää, että kassahenkilö kysyy papereita. Eli siis henkilöllisyystodistusta. Tämä kassahenkilökunta, niin hän ei edes kysynyt minulta papereita, vaan hän sanoi minulle heti: valitettavasti minä en voi myydä tätä juomaa sinulle. Minä sitten kohteliaasti tietenkin kerroin, että olen kyllä aikuinen ihminen, vaikka näytänkin nuorelta. Tämä ei lopu tähän. Kassahenkilökunta sanoi minulle, että kellohan on jo yli 9. Siinähän meni hetki, kunnes ymmärsin, että kassahenkilökunta luuli, että minä olen niin nuori, että minulla on kotiintuloaika ennen 9. Taas kohteliaasti kerroin, että minulla ei ole kotiintuloaikaa. Ja olen ollut aikaisemminkin lähikaupassa ja myös suurimmissa marketeissa kello 9 jälkeen illalla. Tämä ei tapahdu hirveän usein, mutta olen kuitenkin ollut. Tuli kassahenkilölle hyvä mieli, että vaikka kassahenkilökunta tekee virheen, niin on erittäin tärkeää, että on kuitenkin asiakkaana kohtelias. Tietenkin minulle tuli hyvä mieli, koska onhan se aina kivaa, kun ihmiset luulee, että on alle 18-vuotias. Vaikka olenkin aikuinen. Mutta olen myös tietoinen siitä, että minulla on aika nuorekas ulkonäkö. Jos haluaisitte lisää näitä storytimeja, niin sitten kannattaa tykätä, tilata ja niin kuin minä sanon,